Sieltähän se tulee, Matti Myöhänen. Kokki jossain. Nyt tuli kokki. Siellä on tonni kalaa tarjolla. Niin. Tiramisu itse tehty. Siitä olisi kuule vapissu pistä. Ja lisää löytyy, voi joo, voi. Tehdään nyt tällaiset kivat. Ja sanotaan sinua vastaan. Diamond shining, dancing, dining, with some man in a restaurant. Is that all you really no, sophisticated lady, I know you miss the love you lost long ago. Thinking of girls who they made a girl's corner. Now Helen came and we lead her fun. She does like a little, you got on the right behind. It's dangerous to everyone. Give me food, Joanna. Joanna, give me food, Joanna, for the morning comes. Give me food, Joanna. Joanna, now Mani joo. Kumu kuuluu. Täytyy hiihtää vähän kauemmas. Tässä ei nyt ole mitään sähköjä. Automat snow.